kasettiauto valmistui 2021 kesällä. Sen jälkeen sillä käytiin pikkusen Power Truckissa rekkanäyttelyissä ja sen jälkeen se menikin perunan ajohon. Siitä on tässä pikkusen videota. Lähdetään myös pikkusen hakemaan vimpelistä kalkkia ja kysytään myös pikkusen Savilta, että miltä on uusi kasettipeli vaikuttanut. Käy ihmeessä katsomassa tämän sarjan aiemmat jaksot tämän auton rakentamisesta ja muista tilata kanava ja tykätä videosta. Onko se risteys sinne? Se nousi sieltä asematunnelin alta. Vähän menossa potkia tyhjää. Se vähän santaa. Oliko siinä vähän laitettu? Niin tuolla tietä, kun jatketaan tuonne eteenpäin. No niin, se sanoo, että sinne. Kasettikärryhän tuli tuossa 2021 syksyllä. Sitä rakennettiin sillä aikaa, kun ajettiin perunoota. Ja komen kärry ja RKP:n systeemit sitten, ne on ollut tutut ja hyvin palvelleet. Ja
kärryyn sitten valoja tuli tuolta Trailconilta Seinäjoelta. Mitäs tuolla kalkkitehtaan tapahtuu, kun mennään sinne? Punnitahan ensin tyhjäpainoja. Pannaan vähän hiekkaa sepeliä tuonne lavan pohjalle ja sitten ajetaan sinne siloalle ja lyödään kalakin kyyttiin. Joo joo. Mitäs sitten? Paakalle takaisin ja vähän kastellaan kuormaa, ettei se oikein pölise. Ja lähdetään takaisin päin. Ei tällä autolla niukka asettina paljon ajeltukaan vielä. 4 kuormaa. 5. kuorma. Ei tällä ole paljon keritty. Tää tuli niin siinä syksyllä perunajoaikaa. Ei oo keritty kasettihommia vielä ajaa. Onko sä ollut tyytyväinen muuten kamppeeseen? No joo, kyllä. Aina se on uuteen auton varmasti opettelua ensin, mutta kyllä. Mutta ei oikein paljon mitäs tosiaan lastitautia ole. Ei, tää on pelannut kyllä hyviä. Tosi hyvä ajaa. Siitä mä tykkään, että on se just niin paljon on mennyt eteenpäin, kun se oli viime auto oli 2012 ja tämä on nyt sitten 2020. Niin. Vai 21, mikä 21, tämä? 21 tämä taitaa olla, joo. Joo. Mutta on tää hytti on sellainen koluisempi, mitä se vanha. Se on kyllä. Joo. Vaikka ei kyllä uskoo siis. Paljon uudempi. Ehkä tää just vähän tästä vertyy, niin... Kun te vähän liästyy. Niin. Se uutuuden kankia vielä. Niin voi olla. Se voi olla pian, että... Okei, nyt pian puslat välistymään. Ei enää niin kolaja. Joo. On semmonen keritty. Tää kaavia säkin. Tää kuorma päälle ja vaakalle ja sitten täällä on tällainen sovellus, millä punnitaan. Noin, ei muuta kuin perutetaan pois ja haetaan konttorilta paperit. Kuvaa! Pölyt pois! Katon, mistä se jäi. Noin. Enoksi.
kasetti on tyhjä ja viedään laatikko tuonne kärryn päälle ja kärry perään ja lähdetään kotiin. Tämä päivä oli tässä. Huomenna uusilla eväillä.